No niin, nyt aletaan tässä on Hiidenveliltä saatu oikein kunnon hauki, 16-kiloinen rotisko. Otapas Salo hommaa, että saat sinäkin tällaisia kaloja, että tuu käymään täällä, tässä on kiintoisaa juttelemista nyt, kun ollaan täällä Saattotalosta. Täältä sitä lähdetään jalat edellestä heilattaa saatana vielä, mutta ohjelmaa täytyy alkaa tekemään tuonne YouTubeen, tämä on vähän kunnon tekemistä eikä mitään panemista. Että eiköhän tää tässä ole mutta nyt täytyy miettiä, että saadaan pitkiä filmiä aikaiseksi. Että kyllä se Puuttikin tulisi tänne käymään mielellä. Antaisi tulla vaan tänne nakua sitä rajan takaa. Ja Puutti on hyvä jatka, kun antaa mennä vaan, niin se on aina parempi meille. Se eläkeläisellekin aika kuluu paremmin tässä. Ja eiköhän se tässä ollut taas tällä kertaa, ei lopullisesti.